Amanda Kotaja. Ollaan täällä nuorten leirillä ja kelasit tuossa 8 kilometriä taisi mennä, niin mikäs fiilis nyt? No vähän oli sellaista tahmeita varmaan eilinen kelkkavetoreeni painaa käsissä, että se oli aika kova, niin tää ehkä teki ihan hyvää tää kevyt lenkkeily, vaikka tuntuikin vähän raskalta. Mites kilpailukausi on alkanut? Kilpailukausi on alkanut tosi hyvin, tai niin kuin paremmin ehkä mitä osasin odottaa. Että kovempaa on mennyt nyt alkukesästä kuin viime kesänä kertaakaan, että se on hyvä. Luulen, että tästä kaudesta tulee ihan paras. Kauden päätavoite on elokuun lopulla EM-kisoissa tuolla Walesissa. Ja sieltä lähden hakemaan taas Euroopan mestaruuksia, mitä 2012 jo itselleni ohmin. Mitkä matkat sä siellä kelaat? 100, 400, varmaan 800 myös sitten. Se on viimeinen laji 800, niin sen voisit vielä siinä vetää. Joo, kyllä 100 on se mun päämatka. 200 olisi mulle kanssa tosi hyvä matka, mutta sitähän ei Rion ohjelmassa ole, eikä ole EM-kisoissa eikä muuallakaan. Harmittaa ihan hirveästi. Sä oot viimeistä vuotta nyt nuorten paralympiaryhmässä. Millä mielin sä vetelet näitä vikoja leirejä? Hyvällä mielellä. Tietenkin ehkä vähän haikeatakin jopa lähteä täältä. Täällä on kuitenkin tosi hyvä henki ollut ja kiva vähän omanikäistä porukkaa ja tyttöjä, joita ei yleisurheilussa kauheasti ole näkynyt. Ja näin, että on ollut kyllä mukavaa.